Tällä videolla kerron tutkimusaineistojen hallinnan käytännöistä Metropoliassa, kun TKI-hanke lähestyy loppuaan. Kun hanke päättyy, siinä tuotetut aineistot pistetään pakettiin, eli päätetään mitä niille tapahtuu. Aineiston elinkaari ei välttämättä pääty hankkeen päättyessä, vaan se voi jatkua uusissa hankkeissa, opinnäytetöissä, opetuksessa tai yritystoiminnassa. Hankkeen päättyessä on tärkeää, että aineistoa ei jää lojumaan minnekään, esimerkiksi sinne, missä sitä on hankkeen aikana käsitelty ja minne vain hankkeen jäsenillä on pääsy. Se on myös tietoturvariski. Ensimmäinen toimenpide onkin arvioida alustavasti, mikä osa tutkimusaineistosta voidaan avata, mikä arkistoidaan ja mikä tuhotaan. Arvioinnissa sinua auttaa tutkimusaineistojen arvonmääritysohje. Tee tutkimusaineistoista ilmoitus datakatalogiin ennen hankkeen päättämistä Metropolian datapolitiikan mukaisesti. Jos hankkeen aineistoista muodostuu useita itsenäisiä aineistosettejä, tee niistä erilliset ilmoitukset. Tee ilmoitus myös tuhottavasta aineistosta. Datakatalogin ansiosta tiedämme, mitä tutkimusaineistoja meillä on tuotettu, missä ne ovat ja miten niihin pääsee käsiksi. Ilmoitus tehdään aina ennen hankkeen päättymistä, kun hankkeessa on tuotettu tai kerätty tutkimusaineistoja. Tutkimusaineistoja ovat kaikki TKI-hankkeissa kerätyt tai tuotetut aineistot, joihin tutkimus- tai kehitystyön tulokset perustuvat. Metropolia huolehtii omistamiensa aineistojen tietoturvallisesta säilytyksestä. Kun olet tehnyt datakatalogi-ilmoituksen, saat tarkemmat jatko-ohjeet aineiston säilyttämiseen tai tuhoamiseen. Datakatalogi-ilmoituksen jälkeen teemme datasetille julkisen kuvailusivun, joka on löydettävissä esimerkiksi tiede- ja tutkimus.fi-sivulta. Tiede- ja tutkimus.fi-sivu on tärkein portaali kotimaisen tutkimustiedon etsimiseen. Kuvailusivu lisää aineiston tekijöiden, hankkeen sekä organisaation näkyvyyttä. Datakatalogin ansiosta löydät myös tietoa kaikesta Metropoliassa tuotetusta aineistosta. Tutkimusaineistot ovat myös meritti tekijälleen, erityisesti jos ne ovat avoimesti saatavilla, ja niihin voi myös viitata samaan tapaan kuin julkaisuihin. Kun olet tehnyt datakatalogi-ilmoituksen, saat jatko-ohjeet joko datan tuhoamiseen tai paketointiin, jotta se voidaan siirtää arkistoon tai avattavaksi. Kun data päätetään säilyttää, kokoa aineisto dataseteiksi sen mukaan millaisina kokonaisuuksina ilmoitat ne datakatalogiin. Yksi datasetti voi koostua yhdestä tai useammasta tiedostosta ja se muodostaa itsenäisen kokonaisuuden. Yksi datasetti voi olla esimerkiksi 20 erillistä tiedostoa, joista jokaisessa on haastattelulitteraatti. Tai se voi olla yksi Excel-tiedosto, johon on koottu kyselytutkimuksen vastaukset tai tutkimuksen mittaustulokset. Datasetti voi koostua myös erilaisista tiedostoista, kuten valokuvista, videoista ja tekstitiedostoista, jotka muodostavat yhden kokonaisuuden. Samassa hankkeessa voi syntyä myös useampia datasettejä, jotka muodostavat omat itsenäiset kokonaisuutensa. Liitä datasetin mukaan dokumentaatio ja kuvailutiedot eli metadata, joka toimii käyttöohjeena aineiston tulkintaan ja käyttöön. Metadata tekee aineistosta ymmärrettävän ja mahdollistaa sen jatkokäytön. Lopuksi datasetit siirretään joko avattaviksi tai arkistoitavaksi. Datatuki avaa aineiston puolestasi. Ohjeistamme ja autamme myös arkistoimisessa. Kun aineisto on avattu tai arkistoitu, Metropolia huolehtii sen tietoturvallisesta säilytyksestä. Tekijänä saat kaiken kunnian aineistostasi ja määrittelet sen käyttöoikeudet. Metropolia on sitoutunut muiden suomalaisten korkeakoulujen tavoin edistämään avointa tutkimusta. Pyrimme siihen, että tutkimusaineistomme ovat niin avoimia kuin mahdollista, niin suljettuja kuin välttämätöntä. Avoimuudesta on paljon etua ja sillä on suuri yhteiskunnallinen merkitys. Kaikkea aineistoa ei kuitenkaan voi avata sellaisenaan, jos se sisältää vaikkapa sensitiivistä tietoa. Aineistojen avaaminen tulisikin suunnitella jo aineiston hallintasuunnitelmassa, sillä se täytyy huomioida yhteistyökumppaneiden kanssa tehdyissä sopimuksissa sekä tutkittavan informoinnissa.